tässä on tämä hyle ja tämä on jo valmiiksi leikattu. Eli tätä on avattu sillä tavalla, että tämä on taas levitettyä näin sitten. Minulla on tässä tuoreita herkkusieniä. Syksy oli oikein erinomainen sati, siksi kyllä tähän sopii oikein hyvin sati. Mutta näistä tuoreista herkkusienistä, niin jos näistä on tämmöistä mustaa, se on täällä ainakin on kasvatettu turpeessa nämä, niin se harjataan pois. Ja muuten näitä ei kannata kastella, huudella tai muuta tehdä. Ja sitten nämä herkkusienet niin viipaloidaan. Ja nämä herkkusieniviipaleet